Moikka vaan kaikille! Tänään tulee haastevideota ja tämän idean itse asiassa mä sain YouTubesta Joona Helmanin kanavalta. Nimittäin ne oli tehnyt tässä semmosen 24H-haasteen Mandin kanssa ja no otsikos nyt varmaan lukee ja te tajuutte jotain tästä haasteesta. Tämän haasteen ideana on siis se, että me arvotaan netistä numero 1-5 eli joku niistä ja jos meillä tulee vaikka kaksi numero, kaikki tavarat pitää alkaa kakkosnumerolla. Esim. Täällä on nyt jonkun verran näitä, ja me arvotaan se siis sen takia 1-5, koska esim. Näitä tasoja ei ole niinku kolmosesta ylöspäin, että sitten täytyy vähän improvisoida, jos me ei jotain tavaroita saada, mutta joo, eli 1-5 ja se numero, mikä tulee, niin tämän niinku, seuraavan tavaran pitää alkaa sillä. Täällä on esimerkiksi jotain kalliimpiakin tuotteita, esimerkiksi, onko täällä jotain, joo, tämä esim. Maksaa 4 000, mutta tämä alkaa nelosella, eli jos meillä olisi 4 numero, me saataisiin. Tää. Eli nyt mennään arpoon numero ja sit mä näytän vielä, että kenen tekemä talo tää on. Tänään meillä on itse asiassa tämmönen vähän pienempi koti, tää näyttää tosi ihanalle. Eli tänään olisi tarkoituksena sitten sisustaa tää, mutta käydään arpoon nyt ensin sen numero. Käytän random.org nettisivustoa, mä laitoin tuohon, että minimi on 1 ja maksimi 5. Ja nyt mä vähän jännittää, että se mikä numero nyt tästä tulee, niin 1, okei, okay. No olipa tylsä. No ei periaatteessa tylsä, mutta okei. Okay. Mä en nyt siis huijaa, joten mä otan nyt 1. Jos haluatte nähdä tätä haastetta lisää, niin heittäkää ehdottomasti peukut ylös. Voisi ehkä sit noit numeroitkin vähän vaihella. Mut joo, sinänsä toi 1 voi olla huono, koska mä en saa mitään kalliita tavaroita. Mä joudun ottaa halpoi. Kaiken pitää alkaa 1. Tai sitten, no itse asiassa se voi olla vaikka 1000 simoleonia maksama, mut sen pitää alkaa 1. Mutta tää talo on siis galleriasta, ja tän nimi on Pikkukoti ja tän on tehnyt Rossu. Eli joo, tossa vaan luki netisissä Pikkukoti. Tää näyttää tältä. Tää on siis sisältä todella pieni, kirjaimellisesti Pikkukoti. Mut ihan hyvä toisaalta, että me saatiin toi ykkösnumero, koska tää on niin pieni kämppä, niin me saadaan luultavasti tää sit sisustettua kivan näköiseksi. Ja silleen toi vessakin on todella pieni. Mut joo, eiköhän oteta haaste vastaan ja kokeillaan tehdä tästä nyt asuttava talo. Ja mä itse asiassa mietin, että mulla olisi tästä seuraavana ideana se, että mä tekisin tän samaa, mutta mä arpoisin kirjaimen, jonka mukaan pitäisi sisustaa. Eli heittäkää peukut ylös videolle, jos te haluatte, että mä teen tätä lisää, tai sitten mä teen ton aakkosilla. Sitten voisi tulla vähän mielenkiintoista. Mutta okei, aloitetaan tää, eli siis katsotaan, tästä tullaan sisään. Vaihoin ton oven väriä, täällä on tämän värinen seinä, mä nyt jätän ton. Mutta mä mietin, että saankohan mä mitään verhoja tai mitään. Aloitetaan makuuhuoneesta. Katsotaan, että saadaanko me esimerkiksi mitään sänkyä. Oh my god, muuten. Eikö me saada sänkyä? 3. Okei, okay, meillä on sentään 1 sänky, joka alkaa 1. Mä jo säikähdin, koska niinku halvin sänky, mikä täällä on, niin on 240. Mut sit jos menee niinku tonnin sänkyihin, niin me saadaan näitä. Eli tää on seuraava. Mä haluaisin pari sängyn. Oisko tonniin maksavaa pari sänkyä? 2 000, 2 000. Oh my god, okei. Okay. Mä sain mun lempisängyn. Pari peitto pesä ekoelämästä, toi on ihan paras. Periaatteessa voisi ehkä jonkun tämmösenkin, mutta en mä tiedä mikä tässä sängyssä on. Tää sänky vaan on niin hieno. Ja tästä itse asiassa löytyy, näinkö mä ton punertavan sävyn? Mä voisin käyttää tota, koska sit se mätsää ton seinään. Okei, katsotaan saadaanko me verhoi. Mä haluaisin näitä. Nää maksaa, nää alkaa 4, siis, joten mä en saa noit verhoi. Alkaakohan mikään verho 1 muuten? Oh no, okei, täällä on tämmönen hillitty verho, toi on ruma, ei oo todellista. Nää, siis mä saisin näitä verhoja, mut siis tää ei sovi tänne teemaan. Tämmöset, nääkin itse asiassa alkaa, hei nää vois olla hyvät. Tässä saa tän ihan valkoisen sävyyn, nää on niinku leffailtakamasetista. Nää vois sopii tänne hyvin, noi on ihan sika hienot itse asiassa noi verhot tommoset erilaiset. Mä mietin, että pitäisikö tehdä ihan tälleen, mä laitan tätä niinku, oi toi näyttää nätiltä, toi itse asiassa tosi hyvä. Paljon maksaa mukava plyysimatto, mä en varmaan saa sitä, se maksaa joku 300, eikö se on 200. Okei, katsotaan mitä mattoja me saadaan. Täällä on niinku, siis joo tämmösiä. Mitä näes on, jotain kiviä ja sit jotain kissan muona tabletteja.
Noelkaa kolmosella. Ei hitsi muuten oikeesti. Alkaako nämä kaikki jollain niin kuin hyvällä numerolla? Täällähän itse asiassa on joitain tavaroita, mitkä esim. Alkaa sitten kutosella ja seiskalla. Niitä mä en ollenkaan saa, kun mä en edes laittanut siihen arpomisjuttuun niitä. Tämä maksaa ton verran, eli mä saisin tämän, kun tämä alkaa ykkösellä. Hei, vanhemmuusmatto. Sekin alkaa ykkösellä. Okei, katsotaan. Ehkä tämmönen ruskeakin voisi sopii aika hyvin. Mä koitan miettiä, että onko nuo verhot kivan väriset vai ei. Tästä ei tyyliin löydy mitään hirveän niinku syksyisiä sävyjä. Tuosta löytyy itse asiassa tommonen peike, niin mä voisin vaihtaa noin ehkä peikeksi. Ei ehkä ihan valkoista laiteta. Jos toi on niinku peike, niin mä mietin, että tää matto voisi olla sitten tän värinen. Katsotaan, saadaanko me mitään yöpöytiä. Mä toivon, että me saadaan 4. Ei mä saa mun lempipöytää. Entä tätä? Ei, toi alkaa vitosel, seiskalla, halloween pöydän ja tämmöisen pöydän. Jes, tääkin alkaa. No tää voisi olla yksi potentiaalinen, minkä voisi laittaa. Tääkin alkaa. Tää itse sopii näihin tapetteihin aika hyvin. Okei, nää on vähän erinäköiset nämä pöydät. No ehkä mä otan kuitenkin tän. Nää sopii ihan hyvin tähän. Kattokaa, nyt kyllä me saadaan tästä taloa aikaiseksi. Sitten mä haluan tänne kynttilöitä. Entäs muuten valoja? Onko täällä valmiin valoja? Ei taida olla. Saadaanko me muuten? Ei oo totta. 5. Okei, meidän täytyy ottaa siis kalliita valoja. Eli, no tää on hieno, mutta toi on kun on tämmönen spottivalo. Hei, me saadaan näitä. Me voitaisiin ehkä laittaa nää, mutta nää on hirveen, mä en tiedä vitsi, nää on hirveen matalalla nää seinät, niin tää lamppu tulee tosi matalaksi tähän. Tai sitten, no ei toi kyllä sovi. Hei, nää pikkukotikamaankin. Nää ehkä sopis ehkä eniten, koska tästä löytyy tämmönen sävy. Niin, jos mä laitan tälleen. Toi on aika matalalla toi lamppu, mutta ei ole mitään. Me tarvitaan kuitenkin jotain valoa. Sit laitan tohon ja tonne. Mä voisin ehkä nyt silleen, että tullaan tähän makkariin kohta. Silleen lisätään kasveja, jos me saadaan mitään kasveja tänne. Ja jotain seinälle ja lipastoa ja tämmöstä. Mä teen tän nyt pääpiirteittäin tän talon silleen niinku valmiiksi. Mennään seuraavaksi vaikka vessaan. Vessa on todella pieni myös. Tänne voisi ottaa ehkä nämä samat verhot. Laitan tuommoiset pastelliverhot. Katsotaan jossain vaiheessa, että vaihaaks mä ne. Mut okei, saadaanko me meille vessanpönttöä? Tää on itse asiassa aika, ei oo muuten todellista. Eiks me, oh my god, helpotuksen hetki pelasti meidät 1800. Mä jo ehdin säikähtää ja katsoa niinku, että joo, me saadaan meille vessa. Tämmönen potta. Mut okei, nää maksaa tonnin, toi on 9. Eli mä saisin esimerkiksi tämän. Tai sitten, no mä otan varmaan tän. Toi nyt alkaa ykkösellä, eli laitan tohon. Saadaanko me suihkuu? Nää alkaa kolmasalle. Ei mä olisin halunnut yli tän suihkuun. No me saadaan näitä kalliita suihkuja. Kristallikoppi. Tää on aika perus. Mä haluisin... Se on mun lempisuihkui. Mä saisin tän ammeen esimerkiksi, mutta tää vie ihan liikaa tilaa. Tää on niin pieni asunto, niin tänne ei mahu. No tää on nyt tämmönen kristallisuihkukoppi tänne. Tää on pakko laittaa. Mitenköhän mä saan mahdutettua nämä jutut tänne? Tää on yllättävän hankalaa tehdä sille tosi pieniä taloja. Mä laitan se ehkä tolleen. Saadaanko me vessapaperia? Oh no, ei saada. Oh my god, saaks me mitään, mikä on vähän niinku vessapaperi? Kierrätysputkesta tehty pyyhetteline. Pienennetään tämä. Se näyttää vessapaperilta. Joo. Hedelmäkulho. Paljon muuten hedelmää. Hedelmäkulho. Paljon se maksaa? Oh no. Hieno hedelmäkulho. Sen on pakko maksaa jotain 100. Onko se noin kallis? Eiks me saada hedelmäkoria? Toi alkaa kakkosella. Okei, no mietitään sit keittiössä, jos me saatais tehty diy-hedelmäkori vaikka. Mut mä en tiedä, että maksaaks ne debug-itemitkään. Hetkonen, mulla ei ole muuta se koodi päällä. Mä en nähnyt noit näit kasvei. Alkaaks nää kaikki... Oh my god, mä en saa yhtäkään amppelia. Nää kaikki maksaa vaan 50 simoloonia. Oltaispa me saatu 5. Okei, no katsotaan meille nyt tänne hana, koska meillä on vielä hanaa täällä. Tämä on ongelma myös, ei ookaan. Nää alkaa melkein kaikki itseasiassa ykkösellä. Me saatais tääkin, mitä mä tosi usein käytän. Toi. Mikäköhän hana voisi laittaa tähän? Noi alkaa jo kakkosella, niin niitä me ei saada. Mä ehkä laitan ihan tämmösen perus. Sitten katsotaan, saadaanko me tehdään jotain tämmöistä. Pitää ottaa kalliita. No täällä on näitä melkein näitä samoja, mitä mä yleensä
käytän. Mimmosta teemaa täällä nyt oli? Tosta mä en kyllä tiedä. Tämmönen. Tässä voisi olla tämmönen iso peili itse asiassa. Ja mä en nyt tiedä näistä verhoista, että mä ehkä vaihan ne valkoiseksi. Ja koitetaan tuoda tänne väriä jotenkin. Voisi ehkä käyttää tätä oranssia täällä. Eli että tuolla olisi vähän niinku tommoista punertavaa ja sitten täällä olisi oranssia. Että tän jotenkin saisi silleen värikkääks, mut katsotaan, eli saadaanko niinku mitään kasveja tänne, koska nämä kaikki maksaa niinku, hei, oh my god, tää maksaa 100, eli tää alkaa ykkösellä, me saadaan tää, vois tästä ottaa tän tän sävyn, mä laitan tän niinku pienemmäks ja sit laitetaan se niinku tohon, mä en malta oottaa, kun tulee se uusi lisäri, niin me saadaan lisää kaikkia tavaroita ja sisustuselementtejä, toivottavasti ne on hienoja, ainakin trailerissa näkyy jonkun verran kivoi, mut katsotaan, nääkin maksaa 100. 100, ei hitsi muuten. Paljon maksaa se mun kasvi, mitä mä aina melkein käytän. Tää, miten tää on 400? 300, missä on 7? Tätä me oltais voitu edes saada. Tää me saatais, onks mä käyttänyt tätä ikinä? Tästä löytyy näköjään oranssiruukkunen. Voisi ehkä itse asiassa laittaa tämmösen tänne. Nää maksaa 0. Eli noita mattoja me ei todellakaan edes saatais. Ei me saada edes tota mattoa. Me saatais heitä. Onks tästä mitään kivaa? Täällä on niinku hamsterimatto. Mä en tiedä mitä nää on. Mutta mä tarvisin kun jonkun pienen maton, niin periaatteessa mä voisin laittaa tyyliin tämmösen. Toi ei kyllä ole hirveen hieno. En ole yleensä käyttänyt tuommoista, mutta varmaan pakko nyt, koska niinku tarvitaan jotain. Tosta toi suihku. Pitäisikö toi olla ton värinä? Se ei edes näy tuolta, joten ihan sama. Okei, mä katson pyykkipäivän tavaroita. Me saatais tänne hei tämmöset. Nää ei kyllä nyt luultavasti sovi mihinkään, koska täällä on niin vähän tätä tilaa. Ellei sit laita johonkin tohon, mut onks toi vähän outo? No ei toisaalta. Saadaan vähän tänne jotain täytettä. Tossa on tommonen minihylly. Sitten katsotaan, hei me saatais näitkin, mutta meillä on niin pieni vessa, että näin niinku mahu tänne. Näit me ei saada, näissä on muuten vähän huono. No itse asiassa pyykkikori me saadaan tänne, jos me halutaan. Voisi laittaa tänne kyllä pyykkikorin, pienentää sitä vaikka tolleen. Vessa jää nyt vähäksi aikaa tämmöiseksi, mua nyt häiritsee, kun toi on tommonen. Pakko laittaa se tälleen oikein päin. Katsotaan jossain vaiheessa ehkä tonne vessaan lisää. Siis tää video ei välttämättä ole hirveän pitkä, koska nyt meillä on enää tää tila. Eli keittiö ja olkkari. Mitenköhän mä teen tänne? En tiedä. Katsotaan, mä laitan näitä verhoja tänne. Näyttää aina paremmalta, jos on niinku verhoja, niin pakko tunkee. Ehkä tota oranssiseinää voisi olla tossa. Mä mietin, että mä tein keittiön luultavasti tähän. Ja mä mietin, että pitäisikö mun tehdä ihan tällainen ratkaisu tolle keittiölle. Koitetaan saada tää jotenkin järkevän näköiseksi. Tää on hankala tehdä tää kyllä, mutta katsotaan. Eli siis, jipii! Mikä näistä tasoista ei maksa niinku tonnia, joten me saadaan käytettyjä työtasoja. Näitähän mä juurikin olisin halunnut, en oikeesti. Onks tässä jotain eroa kuin tässä? Eikö toinen on käytetty? Mä en ota käytettyä, mä otan näitä. No, tää ei oo niin kauhean näköinen onneksi. Mä olisin voinut käyttää sitä yhtä, mutta ehkä mä laitan vaan tätä. Tää on nyt, tässä löytyy ne mätsäävät kaapitkin. Ja saadaanko me tänne jääkaappiin? Tai uuni tai mitään. Okei, tässä on heti ensimmäinen jääkaappi, minkä mä saisin. Nää maksaa liikaa. Me saatais umppujääkaappi, mutta se näyttää oudolta, jos meillä on niinku... Niin mä koitan jotain mätsäävää. Mä ehkä koitan vaan tänne. Sitten jos uuni on tässä. Nää alkaa ykkösellä kaikki. Nice. Laitetaan tohon. Ehkä tommonen perusuuni, koska nää on nyt näitä vanha-aikaisia. Muuten. Jos mä olisin saanut mätsääviä näitä. Mä esimerkiksi saisin tällaiset kaapit, jos mä haluisin. Mut mä en tiedä, että ehkä mä kuitenkin otan tämmöstä niinku samannäköistä. Eli tää maksaa jo 135. Okei, siinä on hienosti nämä. Sit saadaan meille liesituuletinta. Mä oon nyt harmittaa, jos mä en saa tota... Okei, me saadaan tää. Jos mä en saa hedelmäkoriin, niin sit on... Probleema. Katsotaan toi tohon. Entäs palovaroitin? Paljon ne maksaa? 7. Me saatais termostaatti. Ei hirveästi korvaa sitä tulipaloa, jos syttyy. No toi keittiö on nyt tosi pieni. Tähän ruokapöytä. Katsotaan maksaaks mikään. Okei, me saatais niinku tämmönen. Eiks mikään? Okei, maksaa tonnin. Mut mä en haluis oikeesti näin isoa pöytää, koska näillä on niin pieni kämppä. Ehkä mä sit otan niinku tämmösen pöydän. En mä nyt tiedä kuinka hyvää. Nää alkaa muuten ykkösellä nää tuolit. Joten ehkä mä laitan tänne tämmösiä.
Saanko mä muuten mitään muita tuolle? No nää on niinku ykkösellä myös tämmönen. Hei, tää maksaa 100 ja tämä voisi ehkä ottaa. Mä en tiedä, sopiiks nää edes tänne, mä en tiedä. Jos mä laitan tähän tämmösen, mut löytyyks tosta pöydästä toista sävyä? Tää näyttää ihan hirveältä tää pöytä. Ihan kauhean näköinen toi pöytä, mutta mä en oo koskaan käyttänyt tota, joten ehkä mä nyt käytän sitä. Mä haluaisin tohon jonkun pyöreän maton, mutta joudun varmaan laittaa tämmösen. Mä mietin, että näyttääks tää ihan tyhmältä, jos meillä on täällä tämmönen. Toi pöytä on ihan hirveä. Jos mä tunnen tänne paljon kasveja, niin mä voin ehkä peittää se jotenkin. Okei, mahtuuko tänne edes olohuonetta? Tää on niin pieni. Okei, me saadaan kyllä joo sohvia. Me saadaan näitä omatekoisia, mutta ne on ulkosohvia. Mä en saa näitä hienoja sohvia. No tämmösen mä vielä itse saisin. Mä en tiedä, että pitäisikö tää vaan tunkea oikeesti reunaan. Että tää on niinku tosi pieni kämppä, että tää on vaan tungettu tänne. Jos tosta mennään vessaan. Jos mä laitan ton tohon niinku silleen, että jos meidän ruokapöytä on tolleen. Toi näyttää tyhmältä. Mutta jos mä haluan tänne olkkarin, niin mun on pakko laittaa jotain ratkaisui. Näistä mä saisin tän, jos mä jätän noin yöpöydät, niin noin vähän niinku mätsäis. Me saatais tänne tää. Tää on oikeesti hieno. Tai sit jos tän laittaa vaikka jonnekin makkariin vaan koristeeksi tota seinää vaste. Okei, katsotaan tolle ehkä paikka myöhemmin, mutta mä en tiedä nyt tästä niinku olkkarista. Näitkään me ei saada, nää alkaa kakkoselle. Me ei saada näit kakkoselle. Nää maksaa tonnin. Mä periaatteessa saisin meille joku tämmösen telkkarin. Saisinko mä tähän, joo tähän saitsis tämmösenkin. Mä en tiedä, että varmaan pakko laittaa tälleen, jos mä haluan, että näillä on telkkari täällä. Katsotaan kasveja tänne, koska mä tarviin kasvei. Tää on nyt huono oikeesti. Kaikki hyvät kasvit niin alkaa huonoilla numeroilla. No, mä saan tän tänne. Mun on pakko nyt käyttää joitain niinku kasveja vaan, mitä mä saan. Ai niin, täällä on näitä ikkunalautoja, mä unohin. Mä mietin, että jos ikkunalautoihin, jos tähän saisi itse asiassa paljon kasveja, niin toi voisi näyttää ihanalle, joten katsotaan. Okei, mä mietin, että jos mä laitan tuohon ikkunalaudalle tolleen noita kasveja, niin toi näyttää hienolta. Sitten sekataan, saadaanko me mitään kynttilöitä. Mä toivoisin, että nää alkaisi nyt ykkösellä. No ei tietystikään. Kaikki parhaimmat. Ei, voisiko joku maksaa 100? 95, et oo tosissas. Okei, mä saan. Onks tää ainoa? Ei, me saadaan lyhtyikin. Lyhdyt on ihan niin, joten näit vois laittaa. Laitetaan tää oottaa. Paljon tää maksaa? 100. Yes. Pitäisikö toi olla tossa? Tai sitten, ehkä se menee tänne. Katsotaas lisää. Näitäkin mä itse asiassa saan. Voisko tossa olla tällainen? Sitten makkariin toi lyhty tonne. Tuohon mä haluaisin myös jotain kirjoja tai jotain laittaa. Täytyy katsoa. Meillä ei ole tässä erikseen niinku eteistä. Tuohon ei oikeastaan mahu mitään. 85. No kengät me saatais tänne. Alkaa ykkösellä. Ehkä mä laitan tänne kenkiin. Tässä on nyt vähän synkkä tää eteinen. Saisko täältä peiliä? Joo, me saadaan tällainen tohon esim. Siis tää on yllättävän vaikeeta nyt. Vaikka niinku, mä en tiedä mitä mä laitan tänne vielä. Meiltä muuten puuttuu hanaa tästä. Tuli ihan mieleen. Mä en saa mitään, paitsi mä saisin tänne, jos mä haluisin. Mut mä koitan, okei, mä saisin näitä kukkia. Tästä löytyy syksyn sävyjä tai tämmösiä, vois laittaa. Mut siis, 3, 3. No tommosen mä saisin, mut tää ei kyllä nyt varmaan mahu tähän mihkään. Näyttääkö se tyhmältä, näyttää liian täydeltä. Siis mä en saa mitään tohon. Mä ottelin niitä kaikki hienoja veitsiä jotain. Entä saadaanko me esimerkiksi tasoja? Paljon nää? Tai nää? 2, 4. Joo, ei mikään ole niin kallis. Tämmönen jukuhylly me saatais, mut siitä löytyy vaan tämmösiä värejä. Pitäisikö tässä keittiössäkin nyt olla vaan tämmönen, koska tähän meillä riitti. Pitäisikö tää kokonaan vaan olla oranssi tää koko huone? Toi yksi seinä voisi olla tommonen. Tää näyttää paremmalta, jos tää on tälleen. Sitten jos laittais tän vaikka vähän tummemmaksi. Okei, mä en saa hedelmäkoria, koska nää maksaa 0 simoleoni. Joten tää on meidän hedelmäkori. Tää on piknikkikori tai tämmönen, niin siellä on leikisti hedelmiä. Okei, se on meidän hieno kori. Se on nyt vähän puoleksi tuolla sisällä, mutta se on muuten liian massiivinen. Jätetään tolleen. Eli debug-itemit ei siis ilmeisesti mikään maksa mitään, joten meni mönkään se, mutta se on hedelmäkori, okei.
Joo. Sitten mä mietin, että mä voisin vaan ehkä tunkea näitä tänne lisää. Nää kaikki alkaa nyt ykkösellä, niin mä laitan näitä tänne. Vaan jotain random juttui. Orkki, jotain näitä. Nääkin menee tänne. Hei, me saadaan tänne tämmönenkin. Näitä mä en kattonut edes hirveemmin. Mut nää on ihan hienoja. Saadaan tänne vähän jotain vihreyttäkin ehkä. Tota mä en ole itseasiassa hirveästi edes käyttänyt. Hei, me saadaan auringonkukkiikin tänne, jos me halutaan. Tohon vaikka tollanen. Mä en hirveästi tykkää tosta ruskeasta sävystä, mutta ihan sama. Sitten mä voisin tännekin laittaa vaan näitä samoja kasveja, mitä mä nyt oon tuolla käyttänyt. Mä varmaan skippaan teille vähän. Mä laitan tänne näitä samoja tuotteita, mitä mä oon jo käyttänyt. Me saadaan itseasiassa tää. Tää maksaa 170. Sitten täällä on jotain koulukirjoja, jotain tämmösiä. Voisi ehkä jotain tällaisia laittaa. Okei, näistä peileistä, jos mä haluan tänne peilin, niin mulla on vaan pari vaihtoehtoa. Mulla on joku tämmönen tai tällainen. Mä voisin itse asiassa käyttää tota. Mä en ole tyyli ikin käyttänyt. Mä yritän nyt keksiä tänne jotain niin kuin ylimääräistä, mutta ei hirveän hyvältä näytä. Mä en tiedä, pitäisikö vaihtaa maan väriä? Mä en tiedä, tää nyt ei silleen liity periaatteessa tähän sisustukseen. Mä mietin, että jos tänne voisi laittaa mieluummin ehkä niinku, voisi laittaa tänne makkariin tämmösen puulattian. Se ei sovi tänne, kun mä testasin. Niin mä en tiedä, että jätäks mä tän nyt vaan tämmöseksi, kun näitä on tosi vaikea etsiä, kun nää on melkein kaikki silleen näistäkin tavaroista. Mä saisin tänne jotain tämmösiä, mutta mä en ehkä näitä kuitenkaan laita. Hei, täällä oli tällaisia keittiötavaroita, mä en edes näitä huomannut. Eli me saadaan tänne jotain astioita kuitenkin laitettua. Mä en tiedä, ehkä yksi riittää ihan hyvin. Ja no kynttilöitäkin itseasiassa on. Mut ei sen enempää ehkä silleen mitään laitettavaa. Ehkä katsotaan vielä tauluista. Mutta itseasiassa niin, no täältä mä saisin näitä, mitkä maksaa niinku ykkösellä alkaa 10. Nää on jo liian kalliita. Mennäänpäs ihan alas. 7 000. Maksaaks mikään tonni jotain? No nää tällaiset, mutta mä en kyllä tommosia haluu. Hei, näit mä saisin. Miten noin noin kalliit? Laitan tohon tommoset. Joo, mikä näistä muista ei ole silleen mikään hirveän hieno, joten jääks meidän talo oikeasti tämmöiseksi? Kyllä tää varmaan jää tällaiseksi. En mä niinku hirveästi tänne mitään muuta saa. Joten tässä on nyt meidän talo, eli kaikki tavarat on alkanut ykkösnumerolla. Ja esitellään tää teille. Tää ei ole nyt hirveän iso kämppä esiteltävänä, mutta eli tää näyttää tältä. Tässä on meidän olkkari ja sitten tässä löytyy meidän minikeittiö, miniruokapöytä. Tää näyttää myös kivalta, kun tuohon ikkunan laudalle sai laitettua kasveja tolleen. Täällä on aika paljon kyllä kasveja tällä hetkellä. Sitten on meidän vessa. Vessa on tosi pieni ja simppeli. Ei löydy vessapaperia, vaan käsipyyhe. No ehkä ne pesee, mutta ei muuten pideetä, koska se ei ole niin kuin Amerikka-juttu se pidee. Mutta okei. Kuitenkin ehkä toi vessanpönttö pesee. Siinä on semmoset, mitä ulkomailla jossain on. Mut okei, vessa näyttää tältä. Sitten täällä on tää meidän olkkari. Ja sitten on meidän pikahuone, eli makkari. Makkarikin on ihan ok. Tähän olisi voinut ehkä vähän järkevämmin laittaa näitä joitain juttuja. Mutta ehkä liikaa, jos nää laittaa vaan tolleen. Tossa on nyt tyhjä kolo. Häiritsee, kun noi kirjat ei mätsää näihin väreihin, mutta ei voi mitään. Tuon mä otan kyllä varmaan pois. Eli joo, tää näyttää tältä. Tää makkari ihan ok. En ehkä ihan hirveän tyytyväinen oo tähän. Tätä voisi olla itseasiassa aika hauska tehdä, että mä kokeilisin uudestaan, mut sitten mä ottaisin siitä se ykkösnumeron pois, että sit jos seuraavana, niin kuin mikä ikinä tuleekaan, vois kokeilla. Kertokaa ihmeessä, haluatteko nähdä. Mutta me nähdään ensi videossa. Mä toivon, että piditte tämmöisestä vähän erilaista haastevideosta. Moi moi!